Non è mai, solo che quando me la era mai, ja nyt otan uuden videon parissa. Ja se oli edelleenkin tää valaistus. Tähän tulee muutos, mutta joo. Kuten varmina videon nimellä näittekin. Mutta ennen kuin mennään videon pariin, niin muista heittää tykkäystä videolle ja jätivänä kanava, jos et vielä sitä tehnyt. Ja muista ja joka kanava eteenpäin. Ja joo, eli tänään puhutaan semmoista asiasta kuin Matti Nykänen kuoli. Eli kyllä Matti Nykänen menestyi tuossa 4. päivä. Eli siis maanantai, eikä sunnuntai, vaan maanantai on ensimmäisenä yönä. Tänään on tiistai, kun tämä video tulee. Ja joo, eli mä kerron Matista vähän tietoa ja sellaista. Joo, eli siis Matti on syntynyt 7. heinäkuuta 1963 Jyväskylässä. Matti menehtyi sitten 4. helmikuuta 2019 Lappeenrannassa. Matilla on pituutta, tai oli pituutta, 177. Ja joo. Eli ei kovin pitkä. Elikäs. Matti ensi on nykäinen oli suomalainen mäkihyppäjä ja viitelytaiteilija. Nykäinen voitti unelmaa 5 olympiamitalia, 14 maailmanmestaruusmitalia ja 2 Suomen mestaruusmitalia. Nykäinen hyppäsi maailmankupin ja voitti 4. Ja osa kilpailuotteluita hänellä oli jopa huikeat 46 kappaletta, joka oli ennätys se helmikuuhun 2003 saakka. Huhhuh, onhan Matti kyllä tehdä kaikenlaista. Matti Nykänen kuoli kotonaan pyykkäisi ja vain huono oloa. Matti Nykäsen luottotoimittaja ja ystäväni tutki sen kuolen jälkeen kai menen mukaan. Matti sai sellaisen lähtön kuin toivoi. Kyllä. Matti Nykänen 55 vuotta oli keikkaillut perjantaina Helsingin ja Salossa lauantain ja sunnuntain. Hän vietti kotonaan Joutsenossa Pia-vaimonsa kanssa. Hän oli ollut aivan normaalisti kotona pyykkäillyt ja hoitanut muita kotiahkeita. Hän oli valitellut hieman pyörtymästä olosta, Kaitsu kertoo. Käsittääkseni hän menehtyi sairaankohtaukseen, eikä Matti menehtyi vissiin sairaankohtaukseen. Uudesta 2000 Matti Nykäsenä todettiin diabetes. Sairaus oli Matille kauhistus, mutta silti hän otti tilanteen haltuun. Hän mittaili verensokeria ja piikitsi aina kello 12 piikin, kai se kertoo. Ja Matti tosiaan teki biisejäkin, niin mä kerron teille nyt mun, eli tässä näkyy kaikki Matin biisi. Ja mutta mä kerron noista 3 mun lempparia. Eka on tämä Elämä on life. Sitten tulee ehkä, otin ehkä en, mikä väliä sen. Kun Hanna siive mua kantaa. Sitten 3. vai Mäkikokka ja Häkki lintu. Ja kaikista uusin kappale, minkä Matti teki, oli Red Dead Rodelsien kanssa Suomi-biisi, joka tuli nyt vuoden lopussa. Ja tosiaan, tälleen video tällä kertaa ja tykkäsitte ja
sitten kun alas havaitsee, kun haluaa sitten tulla lisää sellaisia uusia videoita. Ja joo, eikä mulla oikeastaan sen kummempaa, että tuohon vasta tykkäänkin videosta. Ja joo, eli tykkää videosta ja tilaa minua. Se on moi moi.